Moro! Mä oon Kari. Kuka sä oot miehies? Mä oon ovi, siis seinään, katto, Harjanen, joo, Harjanen. Harjanen. Okei, no, millaista hoitoa sun auto vaatii? Joo, huoltoahan me tarvittiin, joo, kyllä. Joo, huoltoahan mä tän toin, todellakin, kyllä, joo. Niin, luonnollisesti. Töyssyyn ajoin. Tiedätkö, töyssyyn, joo. Ihan vahingossa siis. Ja maalia roisku tonne keulaan. Maali? Niin kuin lähti irti sun autosta? Ei vaan, siis roisku tohon keulaan. Silleen niin kuin jaa, eli hetkone, maali lens auton keulaan? Joo. No, ei kai siinä. Katsotaan millaista haaveri on tullut. Joo, oh. Kyllähän siinä näyttäisi vähän kosmeettisia vaurioita olevan. Niin sanoitko se vielä, että mihin sä sitten osuitkaan? Joo, tai siis en sanonut. Tiedät sä, niinku väistöliike näin ja sit oltiinkin yhtäkkiä mansikkapellolla ja siellä oli sit töyssyjä ja mansikoita. Siis mansikkapellolle ajoit? Juu. Ahaa. Siis tän takia mä en tykkää syödä yhtään mansikoita. No, mut eikä siinä. Pitäis saada pois kaikki, tosta ei pitäisi jäädä mitään jälkeen, et ihan easy case. Hei, aivan mahtava juttu. Joo, no, ei tos varmaan mitään sitten ollut enää muuta. No, eipä oikeestaan, et kunhan saisit nyt noin niinku kaikki tosta ja pinta kieltämään ja sille ettei mitään sormen jälkiäkään näkis tai mitään, paitsi ehkä just sun. Ja. No kuule, tehdään tälleen. Tän kerran voin sanoa, että on ollut sen verran hiljasta tänään meillä täällä, niin tota mä voin samaan hintaan tarkistaa tän koko auton, niin ei tuu mitään ylelle. No, hei, ei sun. Hei! Mikä tää on? Hei, anna olla. Ei se oo mikään. Ei yhtään mikään. Ei voi olla. Hei, kyllä mä voin kyllä selittää. Siis, tiedätkö, kun ne mansikat, ne tuli tuolta ihan niinku ilmastointin kanavaa pitkin ja sit roisku pitkin mun naamaa ja Harjanen! Miten sä oot voinut tehdä? Miten sä oot voinut ostaa just täysin sama paina kuin mikä mullakin on? Miten on mahdollista? Äläpä, mikä? Oikein okay, niinku iso sattuma. Tai no okei, okay, sulla on pieni tahra tässä keskellä, mut hei, sovitaan silleen. Mulla on ihan sairaan hyvää puhdistusainetta tuolla, niin mä voin pestä sun paidan samalla, kun mä fiksaan sun auto. Kuulikset? En mä kuulu mitään ääntä. Toi ääni. Kuulikset? En mä kuule yhtään mitään, sä kuvittelet kyllä. Siis toi ääni. Tulee takakontista, eikä siellä ole mitään mennyt rikki. Hei, ei sun tarvi sinne mennä mitään katsomaan. Ei siellä ole mitään nähtävää. Mitä te kaupunkilaiset aina hoppuilette? Mitä helvettiä? Ei nyt tehdä mitään hätiköityä johtopäätöksiä siis. Mikä sua vaivaa? Siis, tää on oikeesti ihan hauska keissi. Siis, tää korjaava liike näin, niin se oli oikeesti niinku eksääpäin. Ja siitä niinku mansikka. Kyllä sä tiedät, sinne niin matalaks vaan. Kuinka sekasin? Sun pitää olla sun päästä, et sä tekisit jotain tämmöstä. Ei ainakaan soiteta kyttiä. Hei, me voidaan kyllä puhua tää niinku sivistyneet ihmiset. Sä oot hirviö! Miten sä voit tehdä tämmöstä? Miten sä voit syö ananasta pizzassa? Mitä? Maailman suurin kulinaristinen pyhäin hätäistys! Ja sä kehtaatkin! Mitäs tähän ruumis? Kehtaatkin! Tulla tänne mun pajalle tämmösen kaa! No, sori. Älä yhtään sorittele siinä. Lähe mene täältä. Tää on mun auto. Lähe mene täältä. Oikeesti? Painu helvettiin! Okei. Okay. Äläkä koskaan tuu takaisin! Sairas mies.